Ajoneuvon kuivauksessa jäi harmaita kuivumisjälkiä, pieniä pisaroita, joista haluttiin eroon. Ja siihen päästiin käänteisosmoosilaitteella. VosXL on uusi yritys. Olemme toimineet hieman yli vuoden. Olemme pesseet nyt 150 000 autoa. Ja alkuun meille tuli palautetta kuivumisjäljistä, eli pienistä pisaroista, joista sitten halusimme eroon. Otin yhteyttä Jari Mäkiseen Filterit Oy:ssä ja lähdettiin hakemaan ratkaisua erilaisilla laitteilla. Ratkaisu tähän meidän ongelmaan oli käänteisosmoosilaite, ja se tuli todella kätevänä pakettina, eli käytännössä vain putkiliitokset ja sähköt tarvitsi laittaa ja laite oli käyttövalmis. Filterit toimitti ja sääti laitteen meille sopivaksi ja käyttö on ollut todella mutkatonta. Laite on ollut automaattiasennolla ja se on toiminut siitä lähtien. Käänteisosmoosilaite on hyvin uusi menetelmä autopesuloissa. Käänteisosmoosilaitteessa vesi pumpataan kovalla paineella puoliläpäisevän kalvon läpi suolaisemmasta liuoksesta laimeampaan liuokseen. Näin saadaan erotettua vedestä kaikki suolet ja mineraalit, mitkä aiheuttaa kuivuessaan harmaita läikkiä pestävään pintaan. Meidän ongelma on saatu ratkaistua käänteisosmoosilaitteella. Nyt päästään eroon kaikista kuivumispisaran jäljestä. Jälki on erittäin hyvää, asiakkaat ovat olleet tyytyväisiä ja nyt vielä enemmän tyytyväisiä, kun pesujälki paranee koko ajan. Käänteisosmoosilaite on todellakin autonpesun tulevaisuus ja siitä aletaan vasta nyt puhumaan tuolla kentällä ja meillä se on jo käytössä.